oon Robert Elenius, The Nordic Nightmare. Mä nyrkkelen ammattikseni. Mä lyön ihmisiä kehässä. Mä oon treenannut sitä melkein koko ikäni. Että nyt on melkein 16-17 vuotta, mitä mä oon harjoitellut nyrkkeilyä. Että siellä lyödään toisia, yritetään saada toinen lyötyä pihalle. Ja sen jälkeen ollaan kuitenkin, voidaan käydä kahvilla ja sen jälkeen kun on kunnioitus toista kohtaa, hyvästä matsista, hyvästä vastuksesta. Nyrkkele on valmis ottaa isku, se on treenattu ottaa isku, siellä sparrataan, siellä treenataan niska. Siinä ollaan koko aika kunnossa ja ollaan valmiita. Mä oon kuullut, että siellä ollaan isoissa jengissä, lyödään tuntemattomia ihmisiä, ei valmiita ihmisiä. Ja kyllä se on herättänyt muussa pettymystä ja jopa niinku vihaa sitä kohtaa. Harva tietää, että mulla on samanlainen tarina taustalla. Että mulle sattui semmoinen tapaus eräitä vuosia sitten tuossa Helsingin keskustassa. Eli tässä me hengailtiin Stacellä Broidien ja tyttöystävän kanssa. Niin sieltä se kaveri tuli, mä seisoin tälleen näin ja juttelin. Ja yhtäkkiä tuli tuosta isku. Tuli suoraan isku sieltä, suoraan leukaperiin. Sitten kaveri ei seisoo tuohon muutaman metrin päähän. Nosti kädet pystyyn sen niskutilanteen jälkeen. Sitten mä katsoin sitä hölmönä siellä, että mitä se touhuu suurin piirtein. Ja sen jälkeen hän lähti juokseen. Hän huomasi, että niin kuin iskulle ei ollut mitään tehoa. Mä voin vaan kuvitella, että jos tässä olisi ollut joku, joka ei olisi treenannut nyrkkelyä, ei olisi ollut valmis tuollaiseen tilanteeseen, niin kuinka pahasti se olisi voinut lyödä pään tähän maahan, jopa kuolla. Että tuommoinen on kyllä sairasta. Mä luulen, että se on itseluottamuksen pula, että siinä joudutaan liittyä jengiin, että uskalletaan tehdä tuollaista ja sitten kaverit tyytyväisenä, kun joku tekee tuommoista tyhmyyttä, että monesti tuommoisissa jengeissä halutaan hyväksyntää. Mä tunnen monta, jotka on selvinnyt sille, että ne on tullut treenaamaan, käynyt salilla niin kuin se sinne kuuluukin, että se kuuluu pelkästään sinne saliin. Se auttaa myös koulunkäynnissä, se auttaa myös voimaa hyvin, se auttaa ajattelemaan positiivisesti. Sä opit arvostamaan toisia ihmisiä, sä saat sellaisen elämän kokemuksen, jossa pääset nyrkkeilymaajoukossa, sä pääset kiertämään maailmaa, sä pääset näkemään elämän ihan eri tavalla. Jos sä luulet olevasi kova jätkä, taistele kehässä eikä kadulla. Semmoinen kaveri, joka siellä kadulla luulee olevansa kova lyömään, tulkaa salille, kokeilee teidän kovuutta. Mä voisin tehdä teistä oikeita nyrkkeilijöitä, mä voisin antaa teille semmoisen kokemuksen, että te pystytte elämässä tekemään vaikka mitä. Jussi Koivula, Jarno Rosberg, Markus Vänttinen, mä haastan teidät kaikki. Auttakaa mua tuomaan tappelut pois kadulta tänne kehään, minne ne kuuluukin.